muuta, että nyt vittu kaikkea tän maksaa. Paitsi ajoimisi. Oho, on kyllä. Me tultiin tänne 2000 kilometrin päähän revittelemään Mersulla. On aika kallista revittelemistä. Tuo vie bensaa ihan jumalattomasti toi vehti. Voi sillä näköjään ajaa taakse. Just. Harmi kun se on nelikko, niin se ei oikein lähde tonne mihinkään sivuun.